Nyt jatketaan meidän merenneitosarjaa. Joku voisi myös ajatella lattialuuttumista. Tähän voi laittaa mikrokuiturätin alle, jos haluaa. Mutta mennään taas selinmakulle. Viimeksi me tehtiin ensin jalat. Nyt me lähdetään heiluttamaan ihan samalla lailla tätä ylävartaloa. Pidetään jalat pitkänä, vyötärö todella pitkänä. Ja lähdetään, pidetään käsistä kiinni ja heilutetaan ylävartaloa. Jälleen kerran haetaan se voima hyvin sieltä keskivartalosta, vatsalihaksista, kylkilihaksista ja selkälihaksista. Seuraavassa vaiheessa otetaan kädet taas sivulle ja ajatellaan, että kurkotetaan oikean käden sormilla kohti oikeaa jalkaa ja vasen. Oikea ja vasen. Ja tätä taas tehdään semmoinen viitisen kertaa molemmille puolille. Ja seuraavassa vaiheessa kurkotetaan vastakkaisella kädellä. Ja on tulee vielä enemmän kylkivenytystä. Ja jalat pysyy mahdollisimman pitkinä ja paikoillaan, vyötärö pitkänä. Ajattelet aina kurkotuksen kautta. Ja tätä kanssa 5 kertaa suuntaansa. Ja vastaava kun tehtiin äsken selinmakulla. Ensiksi kädet yhdessä. Ja viedään vain yläkroppaan. Ja samalla ikään kuin työnnetään jaloista ja käsistä mahdollisimman pitkäksi. Ja seuraavaksi kädet sivuilla ja viedään vasemmat sormet kohti vasenta jalkaa ja oikea puoli. Ja seuraavassa vaiheessa viedään vastakkainen käsi kohti niitä varpaita. Eli vielä suurempi kylkimenytys. Ja koko ajan vatsa hyvin kannateltu, oikein hyvin ikään kuin vatsa irti sieltä lattialta ja pitkä vyötärö. Liikesarja jatkuu vielä vatsamakuulla, mutta ennen kuin siirrytään siihen ja siitä lisää seuraavalla kerralla, niin rentoutetaan nyt tätä keskivartaloa, selänlihaksia, kylkilihaksia. Tämä on ihana asento rentoutua. Ja hengitellään syvään ja ajatellaan, että oikein hengität sinne alavatsaan ja alaselkään saakkaan.